sä et kuule, kun sä oot muten ootan disablannossa pois set jotenkin. Mutta emme tehnyt mitään, me just pelattiin. Hyvää työtä, Ruusu. Nää mulkisen meni joskus itestä, ilman että mä tein mitään. Hyvää työtä, Ruusu. No emme tehnyt vittu mitään. Hyvää työtä, Ruusu. Älä sä kakkaa. It's working. Yay! Yay! I got bibbled. Varmaan se antoi toi vittu light switch tolle vittu vapuulle sen pistoolin. Pakko vaan mennä läpi. Stunna sinne saitille tätä. Ammuin sitä päähän. Ai, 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 ai. Shut up. Nyt on kolme varsali! Mä menen midiin, mä voin mennä midiin, jos sä oot mennä tänne longiin. Kaks on midis, omeni. Omeni ja joku toinen. Son on B. No hey, it's the cipher from the last game. Epic. Toi Slave Master oli kans se kersiton. Totta. Ja toi 3-2-1, ainoastaan toi Joru on eri. Vähän pitää saa lennolle. It's almost the same team, just one of them is different now. Another Russian? Yeah. Oli te Putinista different boy. Tuli mun mielestä meidän spawnis äsken. Let us use our sight to our advantage.
Let's use our sides to our advantage. Coming from behind. Behind us, one. No more charges left. Oh man. Ai mitä vittu, mä en sitä nähnyt tuota omenia, mitä vittu? No se oli tuo vittu ylhäällä. Joo, mutta se näkyy kyllä mun ruudus, mä en vissi vaan nähnyt sitä. Onko tää mukaan liian pitkä matka? Come on, ei ole. Mikä? I'm out of here! I'm out of here! That's the worst voice line in the whole game. Go, go, go! Oh. A näyttää olla tyhjä. Kaikki on vielä. Vappoi ostaa sulle. Odododop ostaa sulle. Osti sulle. I can buy though. I so much slow. Money. Why didn't you then? Voi vittu! Kyllä vaan poppi. Varmaan se vielä ehti nähdä, mut... Se osti opin sen light switchille.
Hätääntyy Ruusu kommentoida. Mitä? Ei mitään. Spike down B. I know exactly where. Voi vittu. Miks se aina tietää? Mist vittu se apu? You not ready for a light show? Pyramidin takana. Ja saattaa loppi joka puolella. No niin, hemmetisti rahaa. Vittu, miksi mä en osunut siihen? Tärä sen. Ulkin päähän. Tästä. Bye. Priise on hyvä cybermappi. Alferi-mäppi. Sipsi-mäppi. Sipuska-mäppi. Sipsi. Oi sipsiä. Voinut syön ehkä sipsiä. So many jump scares. Mä oon nyt kuollut vittu oppiin viimeiset vittu 5 roundia. One coming middle. Omen hit someone. Varmaan se näkyy. Ah, se vitu pieni pää. Oliko se ottanut hatun pois päästä? En tiedä kuka se oli. Hello Stinkeri. Cypher's a bridge somewhere. Ruusu lähde pois. Ruusu lähde jo pois. Kuitenkin myöhästys. Oo, mitä vittua? Vittu! Kuka ei nähnyt ketään noin? Epic!
Kuka ei nähnyt noin, jotka tuli vaan tuonne, että puukottaa. Somehow we came on top of that. Wipe the pins from your guns. It's just good crime scene etiquette. Me voitettiin silti. Voin tuossa sun gamidi. Hei, mä unohdin taas laittaa pauselle välissä sen recording. Kyllä. Se menee vittu joka vittu kerta siihen. No tässä on, tossa on, tossa on, oikein. Ovi aukas. Yks on jo vitu kaukana, yks on tuolla takana. No. How does he know? Tänne päin tulossa vai? Onko? No me laitetaan trapit tänne toiselle puolelle. Kans laittanut trapit jonnekin tänne lähemmäs. Ah, mulla oli vielä yks trappi. Tietää sillä kapussa sit. Esimerkiksi toi trappi, jos sit menee joku, niin en mä tiedä, hyödytäänkö me tosta infosta. Mutko et olkoon sieltä siirtyy joku tänne. Kamera meille. Ai vittu. Saite Cypher. Oho, oddododdo. Midis tulee joku. Jei. Me johetaan niitä. Jep. Money. How to spend money when you don't have any. Näyttää sun läpi mitään. You're mid still, I think. Laitaa. Tuolla noin oppaamassa. Oi!
Ai vittu, mä pelaan paskasti taas. Oikein mitä me päästään saitille. No 6-6. Ei oo huono. Ei oo huono. It is A. Please come A. My ears do not thank you. Ei varmaan kannata ampua laatikkoa. 100 brimmiä. Tuli 4 kertaa brimmiä, miten 100 damakee. 25 per shot on kyllä ihan vittu vähän. One of my cameras is broken. Oh, wait. Easy, bro. What we do? I know exactly where you are. Sky and Cypher on B site. Spike planted. Ei mitään mahista. Niin muistaaksä, Ruusu sanoi, että täällä tunnukset on niitä helpompia pelejä. Yeah, where is that now? I don't know. Why is it the same people? Mä tulee 3-2-1 waffle tuolla. B:llä on joku, kuulee äänet. Voit tulla ottaa se ulti-orbi. Mä oon tyhjä. One enemy remaining. Spike down A. Oh, pop first pop us. Wee. Wee. I was like, "Do anything but wee." Kyllä tiedän, onko sitä Phantom Hero tässä mielessä. Mä niin viitu kaukana. Mä en tiedä. No periaatteessa on hyvä, jos sä yrit ampua jotakaan ammuksi. Jos sä pystyt ampua yhden päähän, niin sit vandaan. You're coming B.
3 BL. Yksi kuoli niistä, eli 2 BL vieläkin. Okei, okay, no voi vittu. Näin. Yhdellä on vittu stingeri. Jep. Olis pitänyt nostaa silleen, että se pyytän. Se oli tyytyväinen kohtana. Midis 2. Joo, aina mä ammun sitä tyyppiä, ketä mä en koko ajan kato mua. Se näki Brimmi se vaikinoissa. I saw Brimstone go like this. 14. The door. Olis mä myöskin voinut ruusu swingaa siihen, eikö ne ampu? No, mä ehtiny. Ei, sä et myöskään tehny, sä et reagoinu myöskään. Heitä vaan mulle se sun vantta. Kiitos. Shields, shields, shields. No. You both then? Anyway. Oh man, a zombie. Your reason I spawn. Laske toi vittu. Vappu! Screen down! Kenet sä näet? Ei ketään, se oli se sun paskalaite. Smoke. No takaan. Kun sä sait perin. They're usually distracted once I reveal them. Make sure you take advantage. I'm out of here. Ruusu, vasta mulle. Kiitos. Hyvä. Kiitos. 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 Hyvä. Kiitos. Your trail.
Aha, mitä vittua. Mä oon ollut 9 HP, mä oon tappanut 3 tippiä. Mä saa sen. Aika tiukkaa vääntöä! Fucking nice one. Ruusu. Tai Keko, jompikumpi. I was very fast. I lied by you. Okay. Pukeeta metal. Metal of poop. Täytti sitä... En mä muista näitä uutisanaa. Se oli jotain hauskaa, mutta en muista enää. Mä metal of poop. B kuuluu ääni. Spike maas. Oliks kukaan? Ei uskatun tältä holsseista. En ne haluu. Mä tuli silleen myöhäs holsseista, mä kuolin sinne äsken. Se pussaa. I know exactly where you are. He knows. Report is out. Spike planted. Ammus 80 ammaa. Tai siis 20 ammaa. Jep. Heikko spray. Hän ei ampunut sitä. Ok. Tää näki sen Skyn, tää ei ampunut sitä. Super high level. Eikö se nähdä sitä? Mä en oo, mä ainakin näin. Niin sen ruudusta vielä. Yksitoista kymmenen. Hävittiinkö mä äsken? Hävittiin. Joo. Voi kakka. Mennään nopeaan reiteriin ja pääsee sen niitä vastaan 3 kertaa. Almost gonna teleport in. Tää joku 2v4. Vaan mitä?
Taitaa olla A. Onks kyllä B on hiilinen? Katsotaan vaan Bulti-orbi. Se on vapaa. Mitäks toi on kuollut? Skysi. Se 100 kertaa. Eiks se ollutkaan A? On se. Mitä vittuu? Vaan kato, kun sä katot jonnekin hautoihin suuntiin. Ne tuli tuolta sieltä. Midistais et. Ei istu tuolta jutusta. Vittu ei ehtinyt. Ah, se teleportti se onnekin jo vapullu. Joo. Me voitetaan tämmösiä vittu paskoja randeja, milloin me saa paskat aseet. Me voi sit me niinku... Sit kun me hävitään, niin meillä on niinku... Jep. Jep. Vittu! Mä ostin vahingossa ylimääräisen aseen. Oi oi! Midis. Joka kerta se osuu mua nopeammin sen kuin. One operator mid. Mikä vappu tekee? Vajoru. Ei, ei se ollutkaan vappu. Ruus, näetkö mitä tapahtuu? Ne se kuoli jostain tai mun takaa, mutta se oli tuolla. Niin, se oli Brim, joka tappui vapu siinä. Niin. Se kuoli jo. Onko se vaan sieltä? Ja sun... Ei. Älä enää mene sinne! What the heck? Sudden death. You want me serious? You got it. Ruusu, onks se tää? Joo. Osta. Oliko midis ketään? En mä nähnyt ainakaan tossa. Joku tuli halsseista. Me ollaan 5v2. Ne on tuolla niitten tuolla... Spawnis? Spawnis. No, sillä vielä oli oppi. Cypheri. Tossa on simidis. Ei sillä ole loppuun. Ää, vittu! Cypheri 97. Ei. Nice. Fucking nice. Oui, oui. Oui. Vilu. Vilu. Se olisi aika paha, jos sinne tulisi vilu. Mä en tiedä, mistä puhun. Miten mulla on weekly tällä tilillä, mutta mulla ei ole toisella tilillä weekly? What the heck? Nollautuuko just äsken? Toiselt... Ei, sä olet varmaan tehnyt sieltä. Tai no joo, jos sulla oli vielä viime viikolla, niin sit joo. Oddo has left the party. Näköjään. Kyllä sitä mei. Jep, me oltiin liian huonoja. Ei vaan. Mä kuulin Skylle 7 kerran, mä tapasin 3.